No niin, nyt kun olemme päässeet tänne asunnolleni, niin lienee paikallaan hivenen esitellä tätä uutta hienoutta, eli asuntoni tietokoneistettua ohjausjärjestelmää. Se on asennettu tässä hiljattain 2 päivää siihen meni, kun asettajat laittoi paikkoja kuntoon ja paikoilleen. Miten se toimii? No, voisin näyttää. Katsokaapas tai pikemminkin kuunnelkaapas. Tietokone, ohjelma 1. Ajetaan ohjelma 1. Niin huomaatte, kuinka alkaa soida ihan hienoa musiikkia. Onko se Brahmsi vai Händeli? Joo, en tiedä, mutta kuulostaa kyllä todella hienolta. No, tästä on kyllä parempikin sovitus mun mielestä. Ja toi sinfoniaorkesteri ja Suomella. Aika näppärä kuitenkin tämä. Eikö ole? Kyllä. Joo, ei siinä mitään. Ja tähän ei tarvi ollenkaan kaukosäädintä. Niin, kaukosäädihän toki myös on minulla, mutta ei hyvin harvoin sellaista enää tarvitse, että se on ihan puhumalla nämä asiat nykyään hoidetaan. No on siinä sitten järkeä, koska mullakin tuon koira meinaa noin säätimet aina. Niin, no eläimien kanssa on aina vähän. Sitten voisin näyttää toisen ohjelman. Tietokone, ohjelma 2. Toimeesi on ymmärretty. Ajetaan ohjelma Huomaatte, 2. kuinka alkaa kuulua kaunista linnunlaulua sekä tänne huoneeseen leviää vieno mäntymetsän tuoksu. Haistakaapas. No. Miellyttävä tuoksu. Joo, mutta vähän synteettinen, niin kuin tuo Winterbaumi mulla autossa on semmoinen. Tekniikka on hienoa. Kyllä. Niin niitä on kyllä muitakin tuoksuja sitten varastossa, että minulla on tällä hetkellä mäntymetsän tuoksu ja toinen on kukkakedan tuoksu. Niitä voi sitten lisää tilata ulkomailta merten takaa sitten kun tuntuu siltä, mutta toistaiseksi niin ne ovat riittäneet. Sitten mitäs muuta? No, voitaisiin vaikka kokeilla taas eri musiikkia. Tietokone, ohjelmaa 14. Toimeesi on ymmärretty. Ajetaan ohjelma 14. Ja sitten illemmalla, niin odottakaapa sitä vaan, niin silloin päästään käyttämään näitä eri tällaisia valaistusmahdollisuuksia. On mahdollista laittaa tällainen auringonlaskuohjelmisto, niin silloin vastaan todella hienot nämä valaistus- ja värimaailmat. Onko se tehty jotenkin valoilla? Valoilla etupäässä. Kuulostaa kyllä aika upealta. Niin paitsi, että tuo piskantti vähän häiritsee, että se on pikkusen niin kuin nyt kireeksi vedetty. En näistä tiedä oikein. Joo. Niin nyt olen esitellyt lähinnä tätä huonetta, niin tällaisia ohjelmistoja sitten toisissa, eli muissakin huoneissa. Ja riittää kun sanoo vain, että tietokone vedä. Toimeesi on Homma hoituu ymmärretty. sillä. Ohje. Käytä tätä ohjelmaa vain Siellä PC-tilassa. on muitakin ohjelmia, niin voi siinä samalla kuunnella poronkohinaa tai katsella auringonlaskua. Vessassakin. Kyllä. Eikö ole ihan hienoa? Just joo. Minä voisin kokeilla tämän toisen huoneen toimintaa nyt. Jep, kyllä se käy. Kunhan muistat, niin aina aluksi niin ensin sanoo tietokone selvällä äänellä ja sen jälkeen nämä ohjelmat. Voiko sitä avainsanaa jotenkin muuttaa se, että se on joku muukin kuin tietokone? Siis onhan se kyllä mahdollista. Tietokone, niin se on tällainen kätevä käskysana siihen heti alkuun. Että Muistaa sen vaan. Kyllä. Aika hienolta tämä kuulostaa, tämä kaikki. Onhan se kyllä. Kaikki valot sammu! Mitä, pimeni? Mitä sinä teit? Valot meni! Sanoin ohjelma 21! 21. Ei siellä ole sellaista sen nimistä ohjelmaa, mutta ei se silti pitäisi tuolla tavalla. Kai siellä on katkaisija. Etsi katkaisija. En löydä katkaisija, enkä oven lukkoa. Ei siellä ole niitä kumpaakaan. Sano, tietokone, avaa ovi. Tietokone, avaa ovi! Toimeesi on ymmärretty. Virhe. Saman ohjelman suoritus 2 kertaa. Ne tulee seinästä!
Tietokone, avaa ovi, administrator, password, vatipää. Toimeesi on ymmärretty. Odota. Ei aukea. Täällä ei vieläkään valoja, mutta tää seinästä tuleva juttu taitaa olla hammasharja. Toimeesi on ymmärretty. Määräyritys ylläpitotilaan. Käytä vain teknisestä tilasta. Onko työkaluja? On tuolla siivouskomerossa. Mutta ei kai niillä nytten. Siis... Vasara. Ja ihan uusi. Ei kertaakaan käytetty. No niin. Havaittu vikalukituksen hallinnassa. Ota yhteys huoltoon. Tietokone, ohjelma 7. Toimeesi on ymmärretty. Ohjelma Aika 7. harvinainen tapaus. Ei sen tuolla tavalla pitäisi toimia, vaikka sitä tiettyä ohjelmaa ei olisikaan. Tästä täytyy lähettää vielä valmistajille virheraporttia. Niin. Mutta pyydän anteeksi kyllä ohjelmistoni puolesta. Minä olen kuitenkin ihan kunnossa. No kyllä se puusee on paras sentään vessana. Mulla on mekille semmoinen. Kyllä se toimii. Mutta niitä hienoja ohjelmia on kyllä muuallakin. Esimerkiksi keittiössä on erittäin hieno ja toimiva järjestely. Keittiössä nimittäin riittää, kun aamulla sanoo esimerkiksi tietokone aamupala. Ja tietokone tekee valmiiksi niin tuoretta kahvia, tuorepuristettua appelsiinimehua ja juuri sopivalla tavalla pahdettuja paahtoleipiä. Pitääkö ne nyt tilalla sitten ladata sinne jotenkin? Joo, riittää se, kun pelkästään ne tietyt raaka-aineet niin laittaa näihin tiettyihin telineisiin. Se on sillä selvä, että ohjelmisto hoitaa kaiken lopun. Että Kaa se sitten ihan hyvä. Kyllä tekniikka on hienoa se. On. Se joskus. Nyt sitten iloisempiin tunnelmiin. Otetaan vaikka yhteislaulua. Tietokone, ohjelma 12, Toimeesi on marssimusiikkia. ymmärretty. Mitäs nyt? Oliko se pieni sähkökatko vai? No, näitähän sattuu aina Joo. välillä. No, ei se mitään. Kyllä sitä ei se kauan kestä. Tietokone käynnistyy uudelleen, niin siihen ei kauan mene. Hirveää! Sammuta nyt toi ääni. Sammutako, kiitos. Ilmeisesti joku ääni jäi soimaan päälle. Kyllä sekin sammuu ihan kohta, kun tietokone on kokonaan alistunut. Alusta käynnistynyt uudelleen. Suoritetaan kelten jäänyt ohjelma 999. Nyt ilmeisesti tietokone tyhjäsi koko hajupajaston mäntymetsää ja niittyketoa. Tämä on ihan kamalaa, minä haluan kotiin! Kyllä, tulemme takaisin paremmalle. Ei oikein, niin me saadaan ihan pian tuuletettua. Ihan pian tuuletettua pois. Avaako ikkuna? Niin voisi tehdä. Voit. Tietokone, ohjelma 18. Avaa Toimeesi on ikkuna. ymmärretty. Tässä Avaa ikkuna. huoneessa No, ei avaako nyt ole se? ohjelmia. Miten voi uusi tekniikkani toimia niin huonosti? En voi ymmärtää. Kuules, se on semmoinen juttu, että ajattele se on tuo tekniikka semmoinen, että se hämmästyttää kun se toimii. Mutta vielä enemmän se hämmästyttää kun se ei toimi. Muistatte murheen hetkellä, että se on tuo tekniikka. Se on tehty ihmisen elämää helpottamaan. Näemme. Thank you.